Jaha, tänään saapus Saksasta paketti DHL:n Miami Vice boksi Cosmedian. Katsotaan mitä paketti sisältää. Tätä on odotettu. Ilmeisesti Miami Vice boksin maailman paras versio, mitä on julkaistu. Hyvin paketoitu. Ei yhtä hullumpaa. Pehmusteet. Ei varmasti ole mennyt näkijän. Zombie Down to Dead. Tilattu on, mutta englannista. Jaha, sieltä se löytyy. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Siinä se on. Crockett and Dubs, Miami Vice. Complete Ultimate Collection. Blu-ray. Ja mitä paketti sisältää? Ja edelleen mainitsin, että kuvalaudullisesti ilmeisesti tällä hetkellä maailman paras julkaisu. Siellä on tietoa. Minä en näe, koska olen vanha, enkä näe niin tarkkaan. Mutta ja sieltä löytyy kausi 1. 7 levyä. Ai, ai, ai. Kausi 2. 7 levyä. Kausi 3. 7 levyä. On muuten todella hieno boksi. Todella hieno. Oho. Ei ole naarmuja. Cosmedia on kyllä pakannut hyvin. Ja sitten mitä ekstraa. Tässä on, en muista enää. Gina, joku muu. Don Johnson, Crockett. Don Johnson, Crockett. Koko henkilöstö. Poliisipäällikkö plus muut. Tups. Ja kirjainen. Se on saksankielinen, joten jää lukematta. On todella hieno boksi. Oh yeah.